Siinä mennään todella vauhtia, kaksi Williamsia. Rinta rinnan tullaan siellä ja Montoya, joka on voittanut vuonna 2000 Indy 500 kilpailun, täällä tuntee aika kuin omat taskunsa ja osuu. Voi harmin paikka. Molemmat Williamsit kolhivat. Pyhä lehmä. Ei ole totta. Miten se voi olla mahdollista, että haastetaan tallitoveri näin ankaraan kilpailuun? Ja toinen viimeiseksi Grand Prix tänä vuonna, niin ei tee motivaatio ole tallille hyvää. Tämä oli todella rankka isku. Nyt tulee David Coulthard mainiosti kolmantena, Ralf Schumacher. Edelleen vielä tulosmonitorimme mukaan on näin, mutta putoaa kauas pois. Niin kuin näkyy, siinä on Ferrareiden takana sitten David Coulthard. Kyllä. Ei tule Williams-pojille ainakaan palkankorotusta ensi vuonna. Tästä varmasti ei tulee melkoista sapiskaa. Oli käsittämätön tilanne. Siellä näkyvät huippunopeudet ja tuo taisi olla tuo Takuma Sato äsken, kun hän veti pitkäksi tuon mutkan. Ei tuollaisiin nopeuksiin todennäköisesti muuten päästä. 350 kilometriä tunnissa, se on hirmuinen nopeus tultaessa tuohon ensimmäiseen mutkaan. Ja tuo huippunopeusmittauspiste on juuri tämän pitkän suoran jälkeen, juuri ennen jarrutusta. Ja se on kova vauhti, se on kova vauhti, Matti, ja mä oon tyytyväinen, että meistä tässä vieressä. Hienoa, Mika. Pari kello hakee nyt sieltä. Katsotaan vielä, tuleeko tässä jonkin asteista jännitystä? Mä ainakin paukuttaisin ohi tossa. Oikea tilanne on, jatkuu ainakin näin, mennään todella hitaasti nämä mutkat, tullaanko nyt sitten rinta rinnan. Monsassa siihen ei haluttu mennä, koska siellä oli ruutulippumies vaarassa jäädä alle. Nyt aivan peräkkäin. Päästääkö Miha Schumacher? Päällä on. Päästääkö Miha Schumacher Rubens Barrichellon vielä voittajaksi tässä tilanteessa? MM2-paikka, rinnakkain tullaan, ja onko niin, että Rubinho tulee ja voittaa tämän kilpailun? He tulevat aivan rinnakkain, kumpi voittaa, kumpi voittaa? Aivan mielenkiintoinen tilanne, Barrichello voittaa. 0-0, kaksoisvoitto, nyt se onnistui. Pientä yllätystä Miha Schumacher tässä rakenteli. Ja aika mielenkiintoista, he saivat prikulleen saman ajan. Ja se on muuten aikamoista tarkkuutta, kun tuhannesosan tarkkuudella tullaan leikataan maalilinja rinta rinnan. Aika erikoinen. Jälleen tästä voisi sanoa, että kyllä Ferrari pelaa muiden kustannuksella. Tämä oli hieno näytös kalkkiviivoilla. Siitä ei päästä mihinkään. Ja nyt haetaan vielä kaikki nuo kuminpalat tuolta, että paino on varmasti kohdallaan.